Punahilkka. Olipa kerran pieni tyttö, jota rakastivat kaikki, jotka hänet tunsivat. Isoäiti palvoi tätä lasta niin paljon, että oli onnellinen saadessaan antaa hänelle lahjoja. Kerran hän ompeli kauniin punaisen samettihilkan. Pieni tyttö piti siitä niin, että ei koskaan mennyt ulos ilman sitä. Jonkin ajan kuluttua häntä kutsuttiinkin punahilkaksi. Punahilkka asui äitinsä ja isänsä kanssa pienessä mökissä, kylässä, joka sijaitsi suuren metsän laidassa. Hänen isänsä vietti kaiket päivät metsässä, sillä hän oli puunhakkaaja. Punahilkan isoäiti asui muutaman kilometrin päässä. Hänellä oli pieni mökki metsän keskellä. Punahilkka piti kovin isoäidistään, aivan yhtä paljon kuin isoäiti piti hänestä. Lähes joka päivä punahilkka kulki metsän halki, pientä polkua pitkin isoäitiään tapaamaan. Kulje varovasti, ettei mehupullo mene rikki. Olisi vahinko, jos isoäiti ei saisi mehua, äiti jatkoi. Olen varovainen, punahilkka lupasi, kun hän otti korin ja vilkutti äidilleen. Punahilkka ei ollut ennättänyt kulkea vielä kovinkaan pitkää matkaa, kun hän tapasi suden. Hän ei ollut ennen nähnyt sutta, joten hän ei tiennyt, kuinka katala olento se oli. Punahilkka luuli sen olevan vain iso koira, eikä siis osannut pelätä. Hyvää huomenta, punahilkka, susi sanoi. Hyvää huomenta, herra, punahilkka vastasi. Mihinkä sinä olet matkalla näin aikaisin aamulla, susi uteli. Isoäitieni tapaamaan, punahilkka kertoi. Ja mitä sinulla on siinä korissa, susi jatkoi. Kakku ja pullo mehua, punahilkka sanoi. Isoäiti on sairaana ja äiti lähetti nämä, jotta hän tulisi taas terveeksi. Missä isoäitisi asuu, punahilkka? Susi jatkoi. Noin kilometrin päässä täältä, punahilkka vastasi. Hänen talonsa on kolmen suuren tammen alla. Miten ihana nuori olento, susi tuumi. Hänestä saan paljon mehukkaamman suupalan kuin vanhasta eukosta, mutta jos olen oikein viekas, onnistun saamaan heidät molemmat. Niin susi kulki punahilkan vierellä jonkin aikaa jutellen niitä näitä, osoitellen samalla luonnon ihanuuksia. Katsohan noita kukkia tuolla puiden alla, susi sanoi. Eivätkö ne olekin kauniita? Ja kuuletko, kuinka ihanasti linnut laulavat? Miksi menisit suoraa päätä isoäitisi luo? Jäisit vähäksi aikaa tänne metsään ihailemaan kaikkea tätä. Niin susi hyvästeli punahilkan ja kiiruhti kohti isoäidin mökkiä. Punahilkka teki, kuten susi oli ehdottanut. Metsä oli todellakin kiehtova paikka. Auringonsäteet tanssivat puiden lomassa. Kauniit kukat peittivät maata ja linnut visersivät iloisesti. Taidankin kerätä kimpun kukkia isoäidille, punahilkka tuumi. Ne varmaan piristävät häntä. Niin hän kulki syvemmälle ja syvemmälle metsään, keräten isoäidille kimpun kauneimmista kukista, joita hän oli koskaan nähnyt. Tähän mennessä susi oli jo saapunut isoäidin mökille. Se koputti oveen. Kuka siellä? Isoäiti kysyi. Punahilkka, vastasi susi. Olen tuonut sinulle kakun ja pullollisen mehua. Paina salpaa, avaa ovi ja astu sisään, isoäiti huusi.
Olen niin heikko, etten jaksa nousta. Susi painoi salpaa, avasi oven ja astui sisään. Sanomatta sanaakaan se käveli suoraan isoäidin vuoteen luo ja nielaisi hänet vatsaansa. Sitten Susi puki isoäidin yöpuvun päälleen ja veti yömyssyn silmilleen. Se veti verhot kiinni ja kapusi vuoteeseen vetäen peiton korvilleen. Sitten se odotti. Tällä välin Punahilkka oli poikennut kauas polulta, sillä kauneimmat kukat näyttivät aina olevan vähän kauempana. Kun hän oli poiminut kukkia niin paljon, ettei voinut enempää kantaa, hän muisti isoäidin makaavan sairaana vuoteessaan. Niin Punahilkka palasi polulle ja jatkoi matkaansa. Kun Punahilkka saapui isoäidin mökille, hän hämmästyi kovin nähdessään, että ovi oli auki. Hyvää huomenta, isoäiti! Hän toivotti astuessaan sisään, mutta hän ei saanut vastausta. Silloin Punahilkka tuli levottomaksi. Hän meni sängyn ääreen ja veti vuodeverhot auki. Siinä hänen isoäitinsä makasi, yömyssy silmille ja peitto korville vedettynä. Hän näytti kovin kummalliselta. Voi isoäiti, Punahilkka huudahti. Miksi sinulla on noin suuret korvat? Jotta kuulisin sinut paremmin, kultaseni, kuului vastaus. Voi isoäiti, miksi sinulla on noin suuret silmät? Jotta voisin paremmin nähdä sinut, kultaseni. Voi isoäiti, miksi sinulla on noin suuret kädet? Jotta voisin paremmin halata sinua, kultaseni. Voi isoäiti, miksi sinulla on noin suuri suu? Jotta voisin paremmin syödä sinut. Susi oli tuskin ennättänyt sanoa nuo sanat, kun se loikkasi ylös vuoteesta ja nielaisi Punahilkan. Sitten se ryömi takaisin vuoteeseen, kävi makuulle ja nukahti nopeasti syvään uneen. Se kuorsasi niin, että koko talo tärisi. Juuri silloin Punahilkan isä kulki ohi. Hän kuuli kamalaa kuorsausta mökistä ja päätti mennä katsomaan, miksi Punahilkan isoäiti kuorsasi noin kovasti. Kun hän tuli isoäidin vuoteen luo, hän huomasi, että siinä nukkuikin Susi. Sinä katala olento, hän huusi raivoissaan. Olen odottanut kauan, että saisin sinut käsiini. Yhdellä kirveen iskulla hän surmasi suden ja työnsi sen vuoteesta. Sitten hän sai idean. Susi oli saattanut syödä isoäidin kokonaisena, joten hänet ehkä voitaisiin pelastaa. Niin Punahilkan isä leikkasi suden vatsan auki, toivoen, että hän löytäisi sieltä isoäidin elävänä. Hänen hämmästyksensä oli suuri, kun ulos hyppäsikin Punahilkka. Voi miten minä pelkäsin, ja miten pimeää siellä suden vatsassa oli. Sitten Punahilkan isä auttoi isoäidin ulos. Hän oli elossa, mutta kovin heikko. Punahilkka ja hänen isänsä auttoivat isoäidin vuoteeseen. He antoivat hänelle hieman kakkua ja mehua. Pian isoäiti tunsi olonsa jo paljon paremmaksi. He olivat ikionnellisia, sillä kaikki oli päättynyt lopulta hyvin. Punahilkka ja hänen isänsä kulkivat käsi kädessä takaisin kotiin, missä äiti heitä jo odotti. En enää koskaan elämässäni poikkea polulta metsään, kun sinä olet sen kieltänyt, Punahilkka sanoi äidilleen.
ja niin he kaikki elivät elämänsä onnellisina loppuun asti.